sanotaanko, että siinä oli unettomia öitä useampi kuukausi, että se oli niin jännä ensinnäkin tuoda ihan uudet brändit Suomeen. Sulla on ihan uusi henkilökunta, aletaan avaa liikkeitä, puretaan laatikoita ja laitetaan myymälöitä. Ja sitten se itse avajaispäivä lokakuulla, se oli aivan niin kuin unelmaa, että kaikki meni paremmin kuin hyvin ja tehtiin tosiaan ihan globaali ennätys. Meillä oli ihan hurja avaus. Meillä oli hirveän selvää, että me tarvitaan yhteistyökumppani. Kun tulee uutena tulijana uuteen maahan, niin tarvii sen semmoisen tuen, että miten sä lähdet koko projektia viemään. Mikä yllätti meidät positiivisesti oli se, että meillä on hirveän erilaiset brändit. Jokainen brändi on tosi erilaiselle genrelle tarkoitettu, niin se, että jo siinä alkukarsinnassa löydettiin niin oikean tyyppiset ihmiset, että meillä oli helppoa tehdä se loppuviimeistelyvalinta. Alusta alkaen meillä oli tarkkaa se, että se joustavuus on molemmin puolista Baronan kanssa, että me saadaan apuja niin nopeasti kuin me tarvitaan. Ja myöskin sitä sellaista, että pitää reagoida saman tien, kun meiltä tulee se kutsu, että nyt tarvitaan töihin ihmisiä. Ja se on toiminut todella hyvin.